Hyvin alkanut loma on saanut yllättävän käänteen, ja Matti ja Susanna ovat ajautuneet riitaan keskenään. No pääasiallinen syy oli se, että Susanna tuli huutamaan mulle paaritiskille, että mä otin jeekeriä. No ottiin mun kaverikin sinne, no ei se mikään puolustus ole. Mutta siihen asti joka päivä otettiin muutama jeekeri. Vaihteli paukku sinne tiskille, kun käytiin altaalla. Ja nyt se sattui tulemaan siihen ja sanoi, että jumalauta, täällä ryypätään vaan. Ja se huuto oli niin hirveet, että se riita alkoi siitä. Ja sitten siihen tuli muutenkin soppaa sitten. Tämmöinen määrääminen ja toinen on lomalla. Ei kuitenkaan mitään mekkala eikä mellakkaa ollut ennen sitä, kun se tuli mulle huutamaan sitten tiskille. Ei minkäännäköistä riidan poikasta eikä mitään. Niin tästä vaan mitä voimme oppia, että jos mies on lomalla, niin naiset pitää turpata kiinni. Ei varmaan tule riitoja ollenkaan. Eikä naputa mistään kalja ottamasta eikä mistään.